Heipä hei ja tervetuloa takaisin Doom 3 pariin. Ja uusi kamerakulma, uudet kujet ja niin edespäin. Huomasin tässä muuten mielenkiintoisen seikan. Joku on heittänyt muistilapun ton Storage-käpinetin viereen. Ja yllätys yllätys, se koodi toimii! Vautsi vau. Ja tota noin, se BFG-huone palataan siihen vähän myöhemmin, mutta foksasin tässä offscreenissä hienon asian myöskin. Siitä lisää hetken päästä. Joo, tää on ilmeisesti meidän oikea menosuunta. Ja tota noin, hissi ei toimi, koska laatikko. Ai niin joo, mä en pysty ottaa sitä kiinni sillain niinku amnesiassa, mut nyt se hissi todennäköisesti toimii. System malfunction! No olipas hieno malfunktio. Jaa, palataan takaisin lobbyyn, eli aulaan. Sellainen se on suomeksi. Joo, missähän me ollaan tällä hetkellä? Ei mitään käsitystä. Eiku niin, tää on tää paikka, joo. Selvä, selvä. Hei! Zombeja. Okei. Ja moottorin saha. Kuten aina. Perhanan diskovalt. Mä en tykkään näistä. Siellä on kommando. Hyp! Jaa, siellä oli toinenkin. Mä en kyllä edes ymmärrä, miksi mä yritän hoitella noi kaikki moottorisahalla, mutta ei sillä ole merkitystä. Joo. Missäs perhanassa se meidän BFG-huone on? Kyllä 715 tähänkin. No perhana se ei toimi, ei tietenkään. Joo. Mennään kohti BFG-huonetta. Olikohan se kenties täällä suunnalla? Niin ja tietysti viedään se plasma-induusseri sille äijälle. Perhana, missä se BFG-huone oli? Joku ei muista. No niin, löytyyhän se viidosta viimein. Niin. Ehkä kannattaisi lukea nämä PDAt paremmin kuin minä, mutta missä se nyt olikaan? Michael Abrams. Invalid numbering code. Joku on sanonut, että hei, sun keypadissä ei ole nollaa, se pitää vaihtaa kolmoseksi. Eli, mikä se nyt olikaan? 9-3-1. Mitä? 9-3-1. No niin. Tällä koodilla päästiin siis sisään ja open chamber. BFG! BFG 9000! Kuten näin suomalaisittain sanotaan. Prototyyppi. Ja eikö prototyypit ole yleensä parempia kuin The Real Deal? En tiedä, mutta ainakin meillä on nyt tää pelin ehkä idin kaikkien aikojen eeppisin voimatykki. Ja sen saattelemana mennäänkin sitten tapaamaan meidän professoria, jolta uupui tämä hieno plasma-induusseri. Vai mikä se nyt olikaan? Excellent. There you go. That will get the teleporter working again. Now you don't have much time. You're going to need to teleport across the containment chamber. It's the only way through this part of the complex. Head into the chamber and initiate the sequence on the machine. I'll take care of the rest. I'm not going with you. Good luck. But before you go, I want you to take something. It's a journal I made about the experiments. Those things. It's all there. It'll explain everything. Get to someone so this never happens again. Mä luulen kyllä, että mä tiedän noista mölleistä ihan tarpeeksi jo tässä vaiheessa, mutta siitä huolimatta kiitos nyt tuosta tiedon annosta. Joo. Decontamination complete. Have a nice day. Elikkäs heliporterilla sitten eteenpäin. Onks meillä pulaa klipseistä? Ei näköjään. Ja niin, ei muuta kuin pistetään molekyylit tohjoksi. Mikä? Musta tuntuu, että tää ohutsuolijuttu ei päättynyt siihen, mitä mä mainitsin siinä yhdessä jaksossa. Toi teleporttaus, mikäli ei madoreikä, näyttää tosi epäilyttävältä. Ja me päästiin Delta Labs level 2. En muistanutkaan, että tää
tää oli levelin vaihto tässä muodossa. Ja kyllä, me ollaan nyt tuon minkäli energiakentän toisella puolella. No vau. Olen hyvin yllättynyt. Tota noin. Health pack. Onks sulla PD? Oh, nyt! Kiitos tästä. Invalid scan. Luulen, että meidän pitää mennä tonne, mutta ennen sitä... Meidän pitää saada... joku kortti, mutta meillä ei ole sitä vielä. Ja niin kuin näkyy... Täällä on osunut paskatuulettimeen. Mitä? Päätön zombi! Kenties tuon access cardin entinen omistaja. No niin. Saatiin skortti ja mä veikkaan, että... Joo, mä arvasin. Taattua duumilaatua. Jos saat joku keycardin tai jotain muuta merkittävää, niin vihollisia spavnaa. Se on luonnon laki melkein näissä hommissa. Nyt se luotettava, luotettavakin luotettavampi Mr. Shoti käteen. Ja mikä se siellä? Oi! Okei. Toi oli aika tota aikaista iloita vielä mistään. Koska sieltä tuli yksi chain gunneri äijä. Tuo olipas hieno selkään ampuminen. Ei voi muuta sanoa. Unlock... Storage... Mitä? Storage area! Ja missähän se olisi? Täällä. Ja joku random zombihan siellä. No hoidellaan se tällä. Sitten vähän helaa. Armoria. Oliko täällä mitään muuta tärkeetä? Ei ilmeisesti. Eli ei muuta kuin... leukarintaa ja kohti uusia pettymyksiä, kuten aina. Okei! Lonkeromies ei tällä kertaa onnistunut aikeissaan. Ja mikä? Ja... putkipihti zombi, kuten aina. Imp? Joo. Toi nyt oli... aika perussettiä. Ja me saatiin ilmeisestikin meidän security clearance astetta korkeammalle. Martian body cabinet. Locker 103259. Se on tässä. Yes. Taas kaikkea kivaa. Mä en kyllä ollenkaan ymmärrä, mikä tää Martian body juttu on, että... sekin varmaan liittyy jotenkin johonkin, että saatais lisää goodissa ja... Hei! Mä ihan selkeästi ammuin sua selkään, tosi oikeutetusti. Mut ilmeisesti se meni ohi, koska ei tullut instakilliä. No, ihan sama. Putkipihtejä joka puolella. Se on... UAC:n teknikoiden tärkein työkalu ikinä. Kuka heittelee torsoja? Sanokaa mulle. Noniin. Ei. Onko se arkkiviili? On se arkkiviili, perhana. Kyllä mä hoitelen sen. Hei, nyt plasma-ase käteen, perhana! Joo. Hei. No. Tollain vaatimattomasti hän itsensä esitteli. Tapasimme siis ensimmäistä kertaa elämässämme Archvilein, eli, no, kutsun sitä suomalaisittain arkkiviiliksi. Koska sillä nyt ei ole mitään erityisempää syytä, se vaan kuulostaa hauskalta. Oven takana ilmeisestikin.
Jeps. Oven takana oli yksi kommando. Ja tämä ovi ei toimi. Perhana alkoi taas sit pärinät. Mä en ymmärrä kyllä. Ehkä mä oon taas saanut liikaa kofeiiniä tänään. Hei! No sähän odottelit nätisti siellä oikein laatikon takana. Kiitos tästä. Otin vähän liikaa osumaa. Käydään hakemassa healthpacki. Vai mitä? Eiks täällä ollutkaan healthpackkejä enää? Aivan varmasti jäti jonnekin. No siinähän se oli. Pikku medkitti. Oi oi, ja meidän adrenaliinisotti loppuu nyt sit kesken. Mutta ei se mitään. Pitäisikö mennä tänne kenties? Ei kun... Mikähän toi kontrolli nyt sitten oli? Arkkiviili. Arkkiviili! Arkkiviili! Mä en oikein arvosta, että sä spavnailet vihollisia mun eteeni ja teet tota ihme tulihyökkäystä. Oi! Törkimys. Perhana, mä unohdin valla, että niillä on toi perhana tulihyökkäyskin. Nyt me ollaan kyllä kusessa. 26% healthia. Huonoin tilanne ikinä, pitkään aikaa. Onks tää edes oikea suunta? Nyt niitä healthpackkejä, kiitos. Oletko sinä ystävällinen ihminen? Ilmeisesti. Hope they would have sent more than just one guy, though. I've been studying one of the specimens we brought back to see if there's something physiological that would be a weakness, a way to stop them. I found nothing so far. Haven't had enough time. Kiitos, kerropa lisää. I'm gonna stay here and keep looking. It's the only thing I can do. Hello. There are combat supplies in the storage cabinet in the next. Miksi toi puhe loppu kesken? Hei. I'm gonna stay here and keep working. I'll upload my findings into the database. Look, I can't go with you. This is too important for me to leave. Sä puhuit jotain Storage-lokkereista. Miks toi koodi nyt multa sitten ohitte? Vaan sen takia, että peli bukas. Get some help and tell them I'm still down here. Mutta ku Storage-lokkerit? This is too important for me to leave. Perhana. Antaa olla sitten. Niin. Mä en sitten ollenkaan tykkää ton arkkiviilin tulihyökkäyksestä. Kyllä mä noi spavnailevat impsikkeestä, mutta... Noi arkkiviilin hyökkäykset, niin niistä mä en tykkää. Nyt sitten plasman kase käteen. Kyllä mä tiedän, että sä oot siellä elossa vielä. No niin, mitäs meidän pitäisi täällä tehdä sitten? Merkityksetön näyttö näyttää jotain randomia. Jees. Welcome to the Delta Complex Station. Mitä? Eikö sä tykkää olla säilössä tuolla? Joo, kyllä mä ymmärrän, että... Mikä toi nyt sitten on olevina? Joku koepala sitten ilmeisesti. Ja joku on karannut täältä. Mahtavaa. Find alternate path for access jotain. No sepä kiva.
No, servisähätti. Oi oi, salapaikka. Joo. Pitäisiköhän meidän vielä käydä katsomassa täällä, että onks täällä mitään. Se tuntuu, että ei. Activate conveyor system. En muuten lähde tonne vielä. Koska tämä paikka. Niin. Hei! Mitä hemmettiä? Kuka nyt pistäis lyöntianimaation disintegroitumisanimaatioon? Saatiin sen tää PDA. Katsotaan mitä siinä lukee. Storage Locker Update. Near Stasis Transfer Control 371. Okei. Okay. 371. Joku Stasis Control Center. Kurisseja. Tää nyt oli tervetullutta. Ja kuten johtaja mennään eteenpäin. Menkää pois! Ei siis täällä jossain oli joku storage lockeri, mutta... No, ilmeisesti ei ihan tässä. Mennään eteenpäin. Täällä? Ei, mutta täällä on klipsejä, mutta kun meillä on täydet klipsit. Ihme kyllä taas. Pimeä käytävä. No ehkä meidän olisi pitänyt seurata sitä... lamppusysteemiä, mutta... Paskat, sillä ei enää ole merkitystä. Ihanaa, mennään sitten pimeydessä eteenpäin. Mikäs sen parempaa? Ainakin... Ei! Mitä? Stroboja, stroboja, vihollisia ja stroboja. Ammutaan puolet ohi. Mikäs sen parempaa kuin mennä pimeässä eteenpäin? Hei! Mitä? Ai jaa. Jäädän nyt sitten Stasis Chamberin jumiin. Mahtavaa. Missä on tämä impsi, mistä puhut? Nyt niitä healthpackeja sitten. Ja nopeesti. Arvostat tätä pimeyttä. Jotain hikisiä plasmaselssejä, mä en tehnyt niillä mitään. No. Ei muuta kuin rauhassa eteenpäin. Yksi impsi ei nyt mitään mahtavan. Joo joo, täällä on impsi jossain, mutta missä? Nyt menee todella huonosti. Joo, säikähdetään nyt sitten jotain Stasis Chamberia. Health Stationi. Health Stationi! Storage Lockeri. Mikähän sen koodi muuten oli? Katsotaan vielä. 371. 371. Yes. Ja meillä on täällä myös Health Stationi, joka on muuten täynnä vielä. No ei oo enää. Otetaan tosta plasmaa se käyttöön. Ai! Mit tää? Oliko pakko? Täällä on niin ihanan pimeetä. Mitä kun taskulamppu eteen taas. Niin. Okei. Okay. No! Kuole pois.
Joo joo joo, täällä on toinenkin. Kudisseja. Oi, raketteja ja klippi. No niin, onks tätä lisää täällä? Haluuks joku turpaa? Ei ilmeisesti! Ei ilmeisesti aseisiin nyt sitten. Joo. Ruvetaan lataan asetta taas kesken kaiken. No niin. Eteenpäin. Downloading video. No. On täällä sentään ensisammuttimia, tai alkusammuttimia. Open door. Ja me palattiin takaisin tänne. Mut jees. Päästiin ainakin tänne toisen kerroksen access pointille, mikä se suomenkielinen sana nyt sitten onkaan. Mutta joka tapauksessa meillä on taas 20 minuuttia täynnä, eli kiitos tästä. Ja palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.